kaikki lastenateriat ja lasten noutopöydät puoleen hintaan. Täällä on vähän hevosia. Ai! Oh! Mun ratsu on tuolla! Mä olen täällä tallilla ja me tultiin mun lempiponin luokke, se on Alma. Ja mä haluaisin mennä tuolla, mutta kun meidän tänään tallille tulee 2 sellaista about meidän ikäistä, niin mä en ehkä pääse sillä. Alma, söpöin poni. Poni on niin söpö, mutta se on tollain paikalla oleva muuri. Meidän tallille tulee tänään meidän 2 kaveria, mä otan meidän mukaan. Ei nyt ihan omisteta, mutta täällä meidän tunnille tulee. Varmaan mennään vaan kouluun, ainakin tosta päättelen. Tuolla on pikkuinen varsa. Ja no siis mä tuun kuvaamaan 5, koska mä nyt kuvaan vaan kun mä oon täällä tallilla hetken.